Nuotio. Ei oo tulia, ei. Liikkeelle lähdettiin vähän sateisessa kelissä, vaikka lämmintä olikin 18. Tässä vaiheessa ei tiedetty mihin asti ollaan menossa, mutta tavoitteena oli Rovaniemi. Matkalla otettiin sitten muutamia pysähdyksiä syömisen ja kahvittelun merkeissä. Kato, siellä on lihapiirakoita. Oikeita höyrylihapiirakoita. Ensimmäinen pieni pysähdystauko. Vähän murkinaa. Jaksaa sitten reissata vielä ainakin 6 tuntia. Täällä on vissiin joka rahtarille oma kuppi katossa roikkumassa. Näkyy nyt jo, että täällä Etelä-Suomessakin on toi ruska alkanut. Mitäs paikkaa tää nyt olikaan? Enpä tiedä, mutta Leivonmäelle on 18 äsken luki. Olisiko tää joku Joutsa? Ehkä tää on Joutsa. No kyllähän tähän yhden lentokoneen tipauttaa. Oisit mennyt ohi vaan. No niin mä voin mennä ohi. Sieltä tuli. Tuon takaa vasemmalla. Ja tossa sitten tommonen paikka, mihin voi pistää tilapäisen lentokonehallin. Joo. Tämänkin ohi ois näköjään päässyt. Rupeeksikin? Ei se pistä. Jumalauta, sä et mun ohi. Oikein pölähti pakoputkesta. Jep. No niin, nyt ollaan Viitasaarella. Tässähän me ajettiin silloin heinäkuussa, kun ajettiin vanhoista vehkeistä, niin eikö me ajettu Kuopioon tästä? Ajettiin, joo. Joo. Viitasaari City. Täältä on kotoisin esimerkiksi Max Perttula. Joo. Vieläköhän silloin myymällä? Eihän sitä tainnut olla silloinkaan, kun me joskus vuosia sitten käytiin tässä. Ja välillä pitää käydä tankkaamassa sekä itteensä että myös autoa. Joo, vakiopaikka Vaskikello. Tässä on aina pysähdyttävä silloin harvoin kun tästä ajetaan. Tupakkatauko pikkasen yli puoli väliin ollaan. Varmaan melkein 400 kilometriä on vielä matkaa Rovaniemelle. Tossahan jopa lukee viitassa, että Nuorgam 887. Sinne olisi nyt tarkoitus ajaa, mutta ei kyllä tänään. Aina hauskoja nämä tämmöiset viittapylväät, mitä on tuolla monissa paikoissa, ja sitten on etäisyyksiä ties mihin maailman kaupunkeihin. Ja Oulun seudulle päästyä taivas alkoikin olla sitten jo ihan kirkas. Alkaa täällä olla jo aika pimeätä. Tuolla sivussa vielä kajastaa pikkusen aurinko. Niin, ja me ollaan Tervolassa tällä hetkellä. Alustamos speksin mukaisesti jäätiin sitten yöksi Rovaniemelle. Pidemmällekin olisi jaksanut kyllä ajaa, mutta kun on poroja ja ikänäkö, niin ei hirveästi kiinnosta.
Huomenta, me ollaan nyt Best Park Arctic Circle eli Rovaniemi ja eilen tuli tosiaan ajettu semmonen 848 kilometriä. Siihen meni noin 11 tuntia ja tuossa taustalla näkyy kaukana tuo Joulupukin kylä. Tämähän on siis aika samanlainen kuin nuo muutkin Best Parkit. Me laitettiin auto tähän kaikkein lähimmälle paikalle tuosta huoltorakennuksesta, että ei ole pitkä matka ainakaan siihen. Muutenhan tää on ihan samanlainen kuin muutkin Best Parkit, että täällä on tossa vessat ja suihkut, jotka on uutta kamaa ja tosta saa vettä ja täällä on Kemsan tyhjennyspaikka ja sitten joku henkilökunnan tila ja tästä nyt muut on lähtenyt jo. Ei tässä kovin monta autoa viime yönä ollutkaan, mutta kyllä tässä varmaan kesäaikaa on ollut enemmänkin ja talvi näyttää sitten, että tietysti korona rajoittaa omansa. Mut siitä on määrättyjä etuja, kun ottaa lähimmän paikan huoltorakennukselta, niin tuo juomavesiletku yltää suoraan tosta lähtemättä omalta tontilta. Tämä napapiirin Best Park on ihan Nelostien varressa ja siinä toisella puolella Nelostietä on sitten Joulupukin pajakylä. Fatser lukee tuolla, olisiko siellä sitten kahvila ehkä kenties? Missäs muualla välissä täällä olisi jotain? Eli Siinä on muuten mielenkiintoinen koppi ton vehkeen takana. Siinä mielessä, että se näyttäisi olevan itse tehty. mitäs täällä on? Joulupukin pääposti ja Joo, kelkkatalo. Pääpostia ja kato Joulupukki itsekin ja Rooseveltin maja, siellä se on. Aika hauska, näillä on Drive-in Pizza et Burger-talokin täällä. Joululaulutkin jo soi täällä ulkona. täytyy sanoa, että hyvä, ettei ole heinäkuu, koska nuo joululaulujen pimputus heinäkuussa ottaisi vielä enemmän aivoa. Niinpä. Näin sesonkiajan ulkopuolella täällä on osa paikoista kiinni eikä paljon ihmisiä. Joulupukkikin on tavattavissa vaan hetkittäin. Toisaalta meillä nyt ei ollut sille paljon väliä. En nyt tiedä, että pitikö meidän mennä johonkin kahville tai jotakin. Otetaan yksi selfie. Onhan tää tämmönen turistien rahastusmesta, mutta tällä saattaa talvella olla ihan eri meininki kuin tälleen syyskuussa. Siis ajattelen, että turisteja kauheasti. Niin. Mennään vaikka tohon. Nyt mä otan vähän idea. Jos mä oikeesti kärsin tästä, että täällä soi nää joululaulut. Onneksi täällä nyt ei tarvii olla kuin sen aikaa, että ollaan se, että me ollaan sitten nähty tää paikka. Me ollaan nimittäin aikaisemmin tää skipattu, ei oo käyty. Joo. Tuolla viimeinen hetki oli tullut pois tuolta ulkoa, koska siellä alkoi joku varpunen jouluaamuna soimaan. Me otettiin yksi tommonen donitsi näiden kahvien lisäksi, kun ne on niin älyttömän makeita, että ei semmoista jaksa kokonaan syödä. Ja sanotaanko nyt vaikka näin, että tämmöisellä kahvitikulla leikkaaminen, niin tää nyt ei mennyt ihan niinku Strömsössä, mutta ei se mitään, sillä mahalaukussa ne on vielä paljon pienempänä mössönä. Tossa on se Rooseveltin maja. Joo. Ja se oli, sä luit siitä jostain, että se oli tehty tahallaan napapiirin kohdalle just toi. Niin, tai sitä ei oltu pystytty sinne ihan oikeaan pisteeseen pistämään, koska se on keskellä jotain suota, se piste.
Ja se rakennettiin sen takia tänne. Niin, ja Ja sitten on tää Joulupukin kylä rakentunut niinku sen ympärillä. täällä on tämmönen valen napapiiri. Tämähän ei ole oikeasti edes itä-länsi suunnassa, ja oikeasti napapiiri on noin 2 kilometriä pohjoisempana. Se itse asiassa ylittää Rovaniemen lentoaseman Kiitotien. Tähän on tehty tämmönen joku kota, mutta Tämmönen, mutta vähän pienempi rakennetaan meille. joo, tässä pitäisi olla vain nuotio. Ei oo tulia, ei. Se olisi joulu nyt. Eiköhän tää paikka on nyt nähty. Tää on siitä hyvä, että voidaan ottaa esimerkiksi kiinalaisilta turisteilta rahat takaisin, kun sitten alettiin jatkaa matkaa kohti Ivaloa. Sinnehän on täältä Rovaniemeltä noin 300 kilometriä. Sinne meno oli ihan varsinaisesti sovittukin. Oltiin nimittäin menossa pihaparkkiin kaverin luokse, joka teki muutama vuosi sitten elämänmuutoksia ja muutti Helsingin Itä-Pasilasta Ivalon Korpeen.